Synnyin uskovaiseen perheeseen. Mä olin tosi kiltti lapsi, tai tavallaan kiltti. Olin mä vähän koulukiusaaja. Sitten 19-vuotiaana mä muutin omilleni. Mä olin ehtinyt 7 päivää asua yksin, niin mä vedin sit ekat kännit. Ja mä tiesin kyllä silloin ja selkeästi, että okei, että ei oo fine, että mun ei kuulu tehdä tätä. Hiljaa tavallaan se synnintunto hävisi siitä hommasta, että selitteli itselle, että se on fine ja että se ei enää tuntunut silleen väärältä. Sitten aika nopeasti mä aloin myös polttaa pajaria. Heti siitä alkuajasta, kun mä asuin yksin, niin mä lähdin jo vetää kauemmas Jumalasta. Periaatteessa niistä päihteistä tuli se mun arki ja niistä mä hain sitä tietynlaista hyväksyntää ja tietynlaista hyvän olon tunnetta, mitä mä en enää saanut Jumalalta. Sen mukaan mä myös lähdin seurakunnasta aika paljon pois, että mä en enää käynyt missään seurakunnan kokouksissa ja uskoiset ystävätkin jäi aika nopeasti, koska mä tiesin tavallaan mitä ne ajattelee sit mun elämäntavasta ja mä en pystynyt tavallaan kohtaa sitä asiaa niiden ihmisten kanssa, niin mun oli helppoa työntää ne syrjään mun elämästä. Sen jälkeen ehkä viimeiset 9 kuukautta mut päihteiden käyttö lähti vielä enemmän käsistä, että siitä tuli sille jo päivittäistä, niin kuin mä olin joka päivä pajareissa ja et ei tainnut olla se 9 kuukauden aikana yhtäkään välipäivää tai silleen, että ei ois päihteiden vaikutuksen alaisena. Ja mä kylmenin tosi paljon tämän parin vuoden aikana, että musta tosi paljon sanottiin silleen, heitettiin läppää, että joo, että sä oot kylmä ihminen. Ja silleen, että se oli vähän semmoinen vitsi, mut sit oikeastaan mä tajusin, että se ei oo edes vitsi, että ei mulla ollut enää mitään syviä tunteita ketään ihmistä kohtaa tai oikeastaan mikään asia ei enää sillä lailla niinku merkinnyt mulle mitään. Oikeastaan mä olin aika semmonen muurautunut ihminen kaikilta asioilta. Sitten tuli kesä ja oli ehkä enemmän vielä vapautta ja enemmän niinku kaikilla frendeilläkin vapaata, niin lähti vielä enemmän, jos voi näin sanoa, niin se homma käsistä, että siitä pajarin polttamisesta tuli silleen aamusta iltaa homma, että ensimmäisen kun herättiin, niin vettiin paukut ja illalla ennen nukkumaan menoa ja tavallaan menit paljon syvemmälle noihin asioihin ja sen myötä tuli kaikki ehkä vääriäkin ajatuksia, mille ei ehkä kuuluisi antaa ajatuksissa valtaa. Sitten kesän päätyttyä yhden semmosen, me oltiin juhlimassa, niin me kohdattiin yksi semmoinen ihminen ja se ihminen sai mut tietyllä tapaa pelkäämään tosi paljon tai siinä iltana mulla oli tosi rauhaton olo mun hengessä tai sisällä ja mä en oikeastaan ikinä ollut kokenut sitä tunnetta ennen. Sitten se ilta oikeastaan päättyi siihen, että se tyyppi halusi hypnotisoida mun frendit ja silloin mä olin vaan se, että okei, että tää ei oo fine tämmönen tai niinku, että mihin mä oon niinku ajautunut tai silleen, että alkoi ajattelemaan, että oikeesti että tää ei oo enää niin sitä sinisilmäistä hommaa, mitä mä olin ehkä ennen kelannut. Ja sen illan jälkeen mä olin pelkät tosi paljon, tai oli muutama ilta, että mä tosi paljon kelasin niinku asioita, että onko mä enää turvassa näiltä asioilta ja että keneen mä oikeesti turvaan. Ja mä tajusin oikeesti silloin, että kuinka kaukaa mä oon Jumalasta, että voiko mä edes pyytää Jumalalta apua tässä tilanteessa. Et siitä pari viikkoa niin Jumala alkoi puhua mulle tosi selkeästi ja kutsua mua takas. Ja siinä tilanteessa mä vaan tiesin, että okei, nyt mun on tehtävä niinku päätös, että joko mä elän tässä pelossa ja tässä tietynlaisessa epävarmuudessa ja menen syvemmälle näihin asioihin, tai sit mä vaan annan mun elämän Jeesukselle. Ja mä tavallaan kamppailin niiden 2 puolen välillä tosi paljon, että mikä on oikein, mikä väärin. Ja se oikeastaan päättyi siihen, että mä olin yksin himassa ja Jumala vaan selkeästi puhui mulle ja niin kutsui mua takaisin. Sitten mä olin vaan siinä hetkessä silleen, että okei, että mä oon valmis antaa mun elämän kokonaan Jeesus sulle. Ja se ilta vaan muutti mun koko elämän. Ja mä muistan, että siinä hetkessä ensimmäistä kertaa koko mun periaatteessa uskoon tulon, tai periaatteessa lapsuuden, kun mä olin ollut uskossa, mä kohtasin oikeasti Jumalan ja sen, mitä on Jumalan rakkaus ja armo. Ja että oikeasti Jumala haluaa meidän kanssa sen henkilökohtaisen suhteen. Ja Jumala muutti mun sydämen jo silloin tosi radikaalisti. Mä muistan, kun mä heräsin seuraavana päivänä, mä näin ihmiset ja koko mun elämän ihan uusin silmin. Ja mä opin rakastaa ihmistä ihan uudella tavalla ja välittää ihmisistä. Siitä pisteestä asti Jumala on muokannut tosi paljon mun sydäntä ja tehnyt musta semmosia asioita, mitä mä en olisi ikinä uskonut, että millainen ihminen mä oikeasti oon. Et sen parin vuoden aikana mä olin tosi paljon uskonut valheisiin itsestäni, mutta silloin kun mä kohtasin Jumalan, niin se vaan muutti koko mun ajatusmaailman. Mulla oli ehkä vähän vaikeampi talvi ja tosi paljon mä silloin kelasin silleen, mulla on aina talvet Suomessa tosi vaikea, koska on pimeää ja kylmää ja silleen, niin mulla tuli silleen
pieni talvimasennus ja mä tosi paljon oli silloin, niinku, mä katkeroidun jopa ehkä vähän Jumalalle ja mä lähdin takas vähän niinku hakea päihteistä sitä tietynlaista rauhaa. Ja sitten tuli kevät ja silloin Jumala uudisti mun sydämen uudelleen ja puhui mulle monista asioista koko mun tulevaisuudesta ja silleen, että Jumala haluaa mun kaikki lahjat käyttöönsä ja koko mun tulevaisuuden. Ja silloin mä tajusin vasta, että se koko kevät, mitä mä olin käynyt läpi, niin se oli valmistus siihen hetkeen ja Jumala on johdattanut mun sen talven aikana ja monia asioita, mitä mä en olisi saavuttanut muuten sen kevään aikana ja mä näin, että mitä Jumala piti silloinkin huolen. Ja sen kevään aikana Jumala alkoi muuttaa mun unelmia, kun mä annoin ne Jumalalle. Mä oon aina ollut tosi päämäärätietoinen mun valokuvasjutuissa, että miten mä tuun saavuttaa niinku nimeä niinku muotikuvaana, että mikä on se mun polku, mitä mä tuun menee. Ja mä oon aina pitänyt koko mun elämän tavallaan siltä osin niinku omissa käsissä. Mut silloin kun mä annoin ne Jumalalle, niin yhtäkkiä Jumala alkoikin muuttaa mun unelmia. Se otti ne tietynlaiset unelmat pois ja antoi tilalle niitä Jumalan unelmia. Ja silloin keväällä mä tajusin myös sen, että mitä enemmän mä oon valmis antaa itsestäni Jumalalle, niin sitä enemmän Jumala saa musta sijaa ja pystyy käyttämään mua ja oikeesti luomaan tai niinku tuomaan musta esiin sen ihmisen, kuka mä oikeesti oon. Jumala on vapauttanut mua tosi monista asioista ja tietynlaisista valheista, missä mä oon elänyt ja alkanut opettaa niinku sitä itsevarmuutta ja sitä, ketä me ollaan oikeesti Jumalassa ja oikeesti miten todellisen suhteen Jumala haluaa meidän kanssa. Ja sen kautta mä olin silleen, että okei vitsi, meitsi lähtee lähetystyöhön jonnekin ulkomaille tai jotain siistiä, mä olin ihan liekeis keväällä. Mut sitten kerran mä kävelin Helsingin kadulla yöllä, niin Jumala puhui, että tää on se sun kaupunki, missä mä tuun sua käyttää ja missä mä haluan, että sä oot. Sen jälkeen Jumala alkoi puhua mulle Saalemista. Mä olin eka silleen, että vitsi, että mä en halua tuon seurakuntaa, että niinku, tuolla on kaikki niinku vielä vähän epäjärjestyksessä, että mä menen johonkin seurakuntaan, missä asiat toimii, mutta Jumala puhuu tosi selkeästi, että Saalem on se sun paikka, mihin mä haluan sut viedä. Ja sit, sen jälkeen oikeastaan mä lähdin palvelemaan Saalemissa mun lahjoilla ja sen kautta Jumala on opettanut mulle paljon asioita ja johdattanut mun elämää tosi siistejä ihmisiä. Ja on ollut vaan ylipäätään tosi siisti nähdä, että oikeesti mitä enemmän me annetaan itsestämme Jumalalle ja annetaan meidän lahjat Jumalan käyttöön, niin Jumala tulee kyllä siunaa ja pitää huolen. Et mua pelotti tosi paljon antaa mun ura, tai periaatteessa mun varma, mitä mä olin itse pitänyt aina kiinni ja tiennyt, niin yhtäkkiä Jumalan niinku käyttöön tai silleen, että Jumalan hoidettavaksi, mutta Jumala joka kuukausi kuitenkin, kun eikä mä murehdin, että mulla ei mitään rahaa tai varaa maksaa vuokraa, kun mä en nyt kuvaa, ja että miten mä nyt saan niinku duunia, niin joka kuukausi mulla on ollut rahat tilillä ja silleen niinku rahat elämiseen ja silleen Jumala on pitänyt joka kuukausi huoleen ja silleen saanut vaan sen rauhaa, että oikeesti turha murehtii, että silloin kun me eletään Jumalalle, niin meillä ei ole mitään hätää. Ja tällä hetkellä mä oon vaan tosi innoissani odotan sitä, että mihin Jumala tulee johdattaa, koska nyt viimeisen vuoden aikana oikeasti tapahtui niin siistejä juttuja ja Jumala muuttaa niin paljon, niin mä vaan ootan tosi innolla vuotta 2015, että mitä Jumala tulee tekemään. Amen!